noin kolmas. Kolmas. Se on hyvä. Minusta komedian, farssin ja suuren taiteen, josta tässäkin tietysti on kysymys. Yksi tunnusmerkkihän on etäännyttäminen. Hei! Mitä? Tule alas! Mulla on suuren asia! Armeija alas! Armeija alas! Tuu alas! Armeija alas! Armeija alas! Tuu alas! Armeija alas! Tulla! Armeija alas! Se on hyvä, jos poliisi Joo. Sitten jos me mietitään, että heijastaan tämmöiset Uudo Turhapuron farssit todellisuutta, niin, lähtökohtahan on se, että farssi aina heijastaa todellisuutta. Farssi ei, se ei voi olla irti todellisuudesta, ei nau. Kunnit! Sertsensori ja Hartikainen, mulla on asia! Ei! Armeija alas! Tule armeija alas! Armeija alas! Armeija alas! Armeija alas! Sankari, joka...